Korjautuu. Voita hammuta. Ja mut slikuttiin. Ainu helvetti. Mä en kerennu ottaa loadouttiin, niin lähden pakoon. Ah, sä voit tai sitten tee mitä haluat. Tuu tänne päin vaan. Hyökkää nyt kohta. Tälle. Okei. Let's start the location. Tässä mun talossa ei... Aa, nyt oli kaksi! Aa, ne tuli sun luo. Ei ollutkaan kaksi, se vittu se sprinttas tosta. Vähän kutti, mä ryssin tän ihan helvetin pahasti. Yks äijä tulos sieltä. Se veti niillä ito medikamilla syringeillä. Vähän yllätti mut. That's a bomb. They're no longer with us. Your team didn't die for nothing. Finish this. Bounty target is down. Marvelous. Rally point marked for you. Rally point marked for you. No. Tästä ostettiin äijä. Siihen tippuu äijä. Oho, mua ammutaa. Mua ammutaa. Sama. Ja vielä. Oho, tulikin aika lähelle. Joo, se näki mut, mä oon tässä katolla. Onks sun heittää pari armoria? Yksikin riittää. Kiitos. Got recon on the way. Aha, no niin. UAV beginning flyover. Rally point marked for you. Allied UAV overhead. Location marked for you. Hunt them down. Taking shot. UAV is out of fuel. Returning for resupply. No worries, you're on the way. I won't sweat this. I'm the full of a fallout. Ai vittu, se pääs takaa. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Aha. Sai mut just enneks, mä vittu, se pelas hyvintä. Nice. Ai ai. Ne ostaa mut nopee jostain. Jostain muualta. Jostain muualta. Helppoa kuin heinän teko. Yes! Kyllä! Ai vittu, mut oli se sen arvosta, että sai finishing move. Damn good shot. Ot, mä tuun. Täältä tippu ihan vitusti kamaa. Mä en itse tiedä, mitähän mä yritin edes sanoa.
Aha! Sitä ilmasi, ahaa. Ja haluu tota loadista. Mä sain killi! Mulla on 2 killiä! Kova. Aika hyvillä mestoilla olla. Voidaan olla edelleen täällä. Älä hirveesti pysähtele sitten, kun tähtäilettiin johonkin suuntaan. Koska se kiikarit tekee pahoja. Sellaiset oli niinku lämpölaatikoissa, mut siinä ei tullu sellaista niinku, se ei niinku missään nimessä tullu sellaista niinku freshia fiilis. Tossa on kiikari tosta Yrosil kato. Vähän pitäis käydä siellä notebookerissa. Oi vittu, se oli nopee! Reisys se tulee. Älä... Tässä mitään hätämä tuu. Joo, meni jo. Aha, sai mut. Tila. Nyt tää vähän kysy tulla. Joo, se napsii meidät molemmat saman tien, kun me lähdetään tästä. No, pakko liikkuu. Eli auton luona väkeä, plus meidän tosta. Okei, tossa soditaan. Okei, ihan meidän vierestä on, mutta mä laitan 6 sen tähän. Sulle ei hätää, mä joudun lähteä. Ressa tulee. Yhden downasi. Tulee pakoja. Se on 2-1 pate. Me hoidetaan tää. Mulla on kans sitten toi ilmaisku. Vittu! Se on siellä. Ei ku kuinka, ei ku se, se tuli ihan ok. Mä katsoin, et se lähti ihan niinku 200 metriä ohi. Tää tahtaa se ylös, helvetti! Mä kuolin savuun! Näetkö sitä? Kyllä. Ah, näit. Helppo homma. Mieti mitä paska peli tää on, kun sä voitat mun kanssa tätä. Mä en kehdä, kun mä olin, se oli kaasussa ja tälleen se kuumotti.